Kyllähän sillä savulohella jonkun aikaa jaksoi eteenpäin, mutta tässäpäs alkaa ruveta olemaan jo semmoinen pienoinen nälän hutjakka. Kello huitelee paltiarallaan, no ei ihan, mutta melkein 5:10. Loppuiltapäivänä, näin tiistaina. Se täytyy olla tarkka, kuulkaas. Juu. Siinä on tämmöinen Meat Lovers Deliciosa kiekko. Lidlistä ostin ja pikkusen tuunailin juustoa, jalapenhoksia, sweet chili sausea, sitten siitä tapaskoa. Mulla menee kyllä jalluja ja näitä kastikkeita ihan jonkun verran, mutta ei kai se nyt vaarallista ole. Sinne hurahti vähän tapaskoa. No, menepäs korkki kiinni. Noin. Sitten ihan iskemätön puteli. Padilla Habanero Hot Sauce. Tämänkin Lidlistä ostin. Ihan iskemätön. Tosin sen, mikä se sineetti systeemi, niin sen otin jo pois, mutta muuten on kyllä ihan iskemätön purkkipulla. No, tuleeko sieltä mitään? Se on aina vähän tämmöistä, kun juuri aukaistu puteli, niin meinaa vähän tiukassa olla. No niin, johan sieltä rupeaa vähän paremmin tulemaan. Tuttu liike. No niin, sillä lailla. Siitä tosissaan sitten tommosta laittoin. Tapaskoa. Ei kun maistelemaan, minkälaista herkkua se tämä on. Aiemmin päivällä syömäni savulohi oli ainakin aivan helkutimmoista herkkua. Ei ole pahaa tämäkään. Juuri sopivasti on hiittiä. Semmoinen mukava kihelmöinti jää tuonne suuhun. Toimii tämäkin. Paljonkohan sitä osaisin nyt sitten laittaa arvosanaksi pikkuisen tuunatulle Trattoria Alfredo Deliciosa Meat Lovers kiekolle tai kiekon palasille, sliceille. Jää muuten semmonen kiva hehku tuonne suuhun. Kyllä mä tempasen 4/5.